Naska Lintero, kiinteistömaailman morjes. Me ollaan Paunussa Simunan tiellä ja lähdetään tutustumaan kaksikerroksiseen rivitalon elikkoon. Tulkaas mukaan. Tervetuloa sisätiloihin. Tilat jakautuu kahteen kerrokseen. Yleiset tilat on täällä alakerrassa. Siinä näkyy ensin tuommoinen oleskelunurkkaus. Voisi käyttää hyvin esimerkiksi työhuoneena. Sitten täällä on yhtenäinen olohuone, keittiö, ruokailutila, kokonaisuus. Keittiö on aika hieno, sympaattinen ja tuommoinen omalaatuinen. Ja siinä erikoisuutena on kodinkoneiden lisäksi on tuommoinen alaspäin vetävä liesituuletin. Takapiha on aika kiva. Tänne mahtuu sopivasti grillaamaan. Siinä on pieni oma nurmikkoalue ja siitä pääsee portista sitten läpi kohti Paunun ulkoilumaastoja. Yläkerrassa tässä asunnossa on makuuhuoneet. Aika iso. Isoja on kaikki huone, niin myöskin tämä. Myöskin se. Täällä on, tästä huoneesta on käynti sitten tuohon takapihan päällä olevalle parvekkeelle. Sitten mennään vielä katsomaan. Tuossa on vessa, johon on laitettu toi kuivausrumpu ja pyykinpesukone. Ja sitten täällä on vielä näitten tämän perheen käytössä oleva vanhempien makuuhuone. Jos tämä asunto kiinnostaa, niin otappa yhteyttä ja tullaan katsomaan. Moro!